No niin. Kävellään vähän nopeammin. Jos tää putoaa multa, niin se ei oo muikas. Elikkä se on vappu jo huomenna. Se on... Mihin me ollaan menossa? Niin, mihin nyt nähdään ollaan menossa? Mä oon ollut menossa. Niin. Ei vaan opeta. Vaikea, ei ole arvata. Ei vaan opeta alkoon. Eikö ole alkoon vaan? Joo. Näin nyt. No niin. Ja sitten... Mennään sitten ylös. Kohti alkoon. Kohti ylös, se pakko mennä jo. Kato. Vappuna sitä tunnetusta tulee tuossa. Kyllä. Toisessakin apteekissa käyty, vaikka tuossa on 2 apteekkia vierekkäin, niin se on se... No sit jos vapun jälkeen toisen apteekki. Aspirin jälkeen vaan. Mistä saa sitä Kosken korvalääkettä esimerkiksi tai... Näin on. Ja vastaavia tuotteita. Ja sitten ostoslistalla vissiin jotain... Joo, rupeaa alko näkymään jo taustalla. Alkaa näkymään jo taustalla. Alko näkymään taustalla. Kävelään näistä Alkon portista. Mutta ei muuta kuin hyvä vappua vaan kaikille. Klaara Vappen. Törmäsin vastusperään. Sinne vaan. Klaara Vappen. Ota sä tää pelissä.